sillä ole mitään merkitystä. Juman kautta. Nyt on vimpan päällä. Nyt on vimpan päällä. Alat on ainakin noin 1 000 000 kertaa kirkkaammat kuin ennen remonttia ja Mondo tuntuu älyttömän hyvältä. Kyllä kelpaa. Ensifiilikset. Aika jees. Morjesta ja tervetuloa meikäläisen Tube-kanavalle. Tää viikko starttailtiin lajiharjoituksella ja samalla päästiin näkeen ekaa kertaa uusittu Botniahalla. Alkuun otettiin pikkusen jalkaa hereille ennen varsinaisia heittohommia. Kyllä on vimpan päällä. Alusta tuntuu niinku erittäin hyvältä. On kyllä vimpan päällä alusta. Aivan niinku vimpan päällä. Vie suoraan. Millaiseltahan kävelyltä se vaikuttaa? Kovaa mä yritän, mutta en mä tiedä. Kamera aina kyllä niin palauttaa maan pinnalle. No niin. Sitten päästiinkin päivän pääpihvin pariin. Pikkusen jarruja hereille ja sen jälkeen möykkyjä seinään. I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They said they wanted, I need it. Damn, I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't in first and you know that you last. I thought I told them I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap and I came from my city. That's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I get let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I oof. I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. Sitten päästiinkin hiekkakasalle. Tällä ei maanantai-heittorenissä mulla on aina heittojen päälle loikat. Ja nyt mulla oli ohjelmassa 3 vuoroloikkaa ja 5 tassua. Ton Botniahallin rempan takia kaikki välineet oli vähän hukassa ja jouduttiin nytkin soveltaan sillä lailla, että laitettiin eurolava lähtölavaksi, mutta aivan hyvin sekin toimitteli. Kahdeksan, 70 about. Kolme vuoroloikkaa. Liikutaan kaukana meikäläisen vahvuusalueelta, mutta senpä takia näitä tehdään, että näissä olisi joskus edes jollain tasolla. Decent. 894. Se on jo lähellä ennätystä. Viisitoista 63. Sanotaan, että ok. Ok, mutta ei hyvä. Tää vähän vielä petrata. Kerran vielä. Sitten saa riittää. Nyt on! Ihmettelen vahvasti, jos ei ole päivän paras. Tuntuu ihan hyvältä. 15.91. Se oli ennätys. Ennätyksiä on aina kiva tehdä. Come on. Ja se mikä tekee tästä kovan, niin lähtölavana toimi tämmönen. Ihan paska. Tästä on niinku, no on niitä ollut parempiakin lähtölavoja. Siihen nähden ihan hyvä. Reeni tullut tehtyä. Botniahalli korkattu. Vaikutti oikein hyvältä.
Vielä ei päästy keihäällä operoimaan, mutta perjantaina olisi tarkoitus päästä oikein niin heittohommiin. Mutta oikein jees. Sitten vähän ruokaa koneeseen ja pikkusen YouTubeen ja eiköhän se sillä taas lähde palautuminen käyntiin. Kello lähenee jo 9:30 ja tässä on nyt iltapalan teko käynnissä. 4 kananmunasta vielä leipävärkit itse asiassa. Laitetaan ruisleivän päälle. On muuten sitten aika lailla suun myötästä. Tää päivä niin oli erittäin onnistunut. Lajitreeni, keihääseen ei koskettu, mutta homma toimi oikein hyvin. Ja sitten 1 ennätys, 5 tassus. Ennätyksiä on aina kiva tehdä. Ne on niin tällä ikää jo semmosia, että jokaiseen ennätykseen pitää tehdä töitä. Sitten niin ei oikeastaan mitään muuta ole tehty, kun meikäläinen on istunut tuossa edittipöydällä, editoinut tämän päivän videoita ja sitten käytiin kaupassa. On sitten iltapalan vuoro ja tankataan oikein kunnolla vähän kananmunaa ja ruisleipää sitten siihen kylkiäisiksi. Niin se on oikein vimpon päällä. Mutta ei mitään, hei tämmönen päivä oli meikäläisellä ja katsotaan millainen huomisesta tulee. Siellä on hierontaa, mä käyn tuossa VSC:llä lihasverstaalla. Laitetaan vähän neulaa pohkeeseen ja olkapäihin. Se on tuntunut, että toimii mulle erittäin hyvin ja pistetään vähän sähköä vielä neuloista meneen, niin se pitäisi olla oikein hyvä ja muuten sitten huominen päivä vähän lepoa ja muuta keksitään. Tää päivä oli tämmönen ja nähdään sitten huomenna taas. No joo, kello alkaa olla nyt sen verran, että kohta päästään lähteen fyssarille. Tuli semmonen, eilen en muistanut sanoakaan, mutta nyt lähdetään käymään fyssarilla. Katsotaan vähän liikkeitä, mitä on aiemmin tehty, että onko mennyt yhtään eteenpäin ja mahdollisesti vähän uusiakin juttuja. Sen jälkeen niin mennään 3 käymään lihasverstaalla, käydään syömässä välissä kotona ja loppupäivä sitten varmaan lepäillään, että on tämmöistä kevyt viikko on vähän tämmönen, että varsinkin kun tällä ei tiistaille. Normaalisti tässä olisi mulla puntti, mutta muokataan järjestystä, että loppuviikosta sitten treenaillaan enemmän, että alkuviikko on vähän kevyempi. Sitten päästiinkin fyssarin pakeille. Alkuun käytiin peruskuulumiset läpi, jonka jälkeen sitten mentiin liikkeisiin ja katsottiin vähän, että missä tällä hetkellä mennään ja missä olisi kehitettävää. Se mikä ero tässä on, niin tää ei tunnu niinku enää missään. Että on niinku vetelis tyhjää. Kyllä kun mä muistan sen, että se liike oli niinku, se tuli ehkä toho about. Sillä niinku, nyt se tulee sillä, että se ei kinnaa eikä ahdista. Nyt päästiin tähän VSC:lle parkkiin. Mennään kattoon tonne lihasverstaalle, mitä Juhani saa aikaiseksi. Katsotaan vähän olkapäätä ja pakaroita ja pohkeita, että siellä on varmasti jumia havaittavissa. Niin jos sinne saataisiin pikkusen lääkettä. Siellä on nyt pakaralihaksessa neulotusta ja sähköä menee sinne ja sama juttu tuossa toisessa pakaralihaksessa. Ja sitten meillä on tuolla painotus tuolla heittokäden lihaksistossa. Siinä on leveeseen selkälihakseen ja tuonne romboidoksiin ja hartiaseudulle laitettu neulaa. Sitten täällä on pikkusen laitettu myös toiselle puolelle ja pohkeet on neulotettu kanssa. Tavataan monesti vähän vaihtaa sitten sitä sähköä niin, että kun se on hetken aikaa vaikuttanut tuolla pakaroiden puolella, niin laitetaan sitten myös tänne pohkeiden puolelle sitä. Sinne laitettiin sähköä nyt vielä heittokäden puolelle. Saa vähän työskennellä, tehostaa tätä neulojen vaikutusta. Täällä sitten pohkeissa on vielä neulat ja lähdetään tuosta vähän liikuttelemaan yhtä neulaa ja katsotaan
tuleeko sieltä jotain reaktioita vielä. Tässä kuivaneulauksessa on yhtenä tekniikkana tällainen, että näitä akupunktioneuloja liikutellaan ja sitten kun osutaan siellä trigger-pisteisiin, niin kuin nyt, niin tulee tuommoinen kunnon reaktio sieltä. No niin, nyt ollaan sitten heittokäden kyynärvarressa täällä pronaattorilihaksessa. Ja tämmöisellä pointerikynällä annetaan vähän sähköä siihen, niin näkee kun koko käsi liikkuu. Tehostetaan sen neulavaikutusta ja rentouttaa sitä lihasta lisää. Juhanilla käytyä aika lailla oltiin niinku neulojen tarpeessa ja käytiin aika kauttaaltaan koko roppa läpitte. 60 minuuttia vähän reilu. Tällä kevyellä viikolla yleensä otetaan vähän pidemmän kaavan mukaan, että käydään koko ukko läpitte sillain niin kuin perusteellisesti. Et normiviikolla niin ehkä semmonen puoli tuntia, 45 minuuttiakin jopa riittää, mutta nyt sitten tällä kevyellä viikolla niin on vähän panostettu enemmän sitten tuohon lihashuoltoon ja siihen palautumiseen. Niin otettiin tommonen reilu tunnin setti tohon ja käytiin kaikki läpitteet. Siellä oli pohkeet ja pakarat ja selkää, hartioita, olkapää, seutua ja vähän kyynärpään alueeltakin heittolihaksia sitten läpitte. Niin aika lailla koko kattaus. Ja iso suositus kyllä lihasverstas Juhani Riihola niin tässä VSC:llä Vaasassa. Suosittelen käymään kokeileen, että on osaava kaveri ja tietää mitä tekee, niin suosittelen isosti. Se olisi jälleen kerran uusi päivä ja vanhat kujet. Se on Botnian hallille ja vähän juoksua ja pikkusen heitetään kuulia tai pään yli eteen. Pitää vähän aitoja ja vähän semmoista juoksunopeusloikka tyylistä. Katsotaan vähän mitä saadaan aikaiseksi, mutta semmoista olisi niin kuin ohjelmassa tänään. Sitten seuraavaksi vähän lämpöjä päälle. Näin keskiviikkoaamuisin me ollaan otettu tämmönen toiminnallinen alkulämmittely, mikä kestää noin 10 minuuttia. Ja sen tarkoituksena on ihan vaan lämmitellä koko kroppa, käydä läpi kaikki paikat ja että olisi sitten valmiina heti ekasta sarjasta lähtien tekemään kehittävää harjoitusta. Pikkujumpat siihen. Ai että, niitä mä odotan. 150. Onko pyö tänään, niin oliko se tämmöisen nelosella vai? Joo. No kun mä mietin, että se 18 voi oikeasti olla aika lähellä, koska jos miettii, että mitä tähän aikaan vuodesta on yleensä heitetty, niin se on ollut just siellä 18 nurkilla. Niin nyt kun ei ole yhtään vielä heitetty, niin se voisi olla ihan semmonen, mihinkä on tyytyväinen. Sitten olikin vuorossa meikäläisen lemppariosuus tästä reenistä. 5 kertaa 150 metriä 3 minuutin kävelypalautuksilla. Aika lailla sai poika nauttia. Joo. 100-kiloinen nylkky. Ei kai ihan vielä voi nylkyksi sanoa. Yllättävän hyvin tuli. Joo, kaikki nyt tää oli taas juoksit tuohon viivalle, niin periaatteessa olet tehnyt 160. No kun mä mietin, että onkohan toi vähän pidempi. Koska mä ajattelin, että toi on helppo
katsoa, että niin kohtaa tulee joka kerta sama. No se on totta. Tää oli vähän, joo, kuitenkin pysyt niinku aikamääreissä. Loppuun sitten vähän vielä voimaa kuntosalin puolella. Eka vähän hip-haikkia kuminauhojen kanssa ja sen jälkeen sitten pikkusen ylivatsaa ja muuta keskivartalo hässäkkää. Sitten alkoikin olemaan reeni siinä. Reenin päälle mentiin Marren kanssa lounastaan, syötiin oikein kevyet setit, jonka jälkeen sitten palaveerattiin liiton kanssa liittyen mun valmentautumiseen ja kaikkeen mitä se pitää sisällään. Tuossa tajusin äskettäin, että pitäisi varmaan vähän niin kuin kertoa tänne, että minkä takia mä tämmöistä systeemiä ja hommaa on lähtenyt niinku tekemään, niin ehkä siinä on enemmän semmoista niinku, tai en mä tiedä, mua on pitkään kiinnostanut YouTube-hommat ja mä oon niinku vuosia jo miettinyt sitä, että pitäisikö mun aloittaa aina vaan niinku, että pitäisikö. Ja, no nyt sitten ehkä niinku sanotaan viimeisen puolen vuoden aikana, niin mulla on tullut semmoinen fiilis, että ei perhana, että kyllä mä nyt aloitan ton homman jollakin aikamääreellä. Tänä syksynä voisi olla semmoinen hyvä hetki lähteä sitä niinku testaa ja kokeilee semmoisella pienellä matalalla kynnyksellä. Sitten se, että jotenkin niinku tää yksilöurheilu muutenkin on semmoista, että ei tästä nyt ainakaan niinku haittaa siinä mielessä voi olla. Mä haluan päästä taltioimaan tätä matkaa. Ja mun mielestä YouTube on niinku ehkä paras tapa ja muoto taltioida sitä. Ja jotenkin se, että ihan on tykännyt noista aina tehdä noita lyhyempiä TikTok, Instagram-videoita, reelsejä, niin jotenkin sitä on aina sitten tullut semmoinen fiilis, että pitäisikö testata tämmöistä pidempää videoformaattia. Laatutakuita en anna, ja vastuu on mutta niin hyvää yritetään suinkin pystyy ja millaista sisältöä saadaan kokkailtua. Sisältö tulee olemaan hyvin pitkälti semmoista treenipainotteista. Videot, joita mä tuun kuvaan, on varmasti semmosia ehkä My Week-tyylisiä enemmänkin, että vedetään koko viikko putkeen tai yhteen videoon, koska se on fakta, että huippu-urheilijan arjesta niin se on aika nolla kontenttia sitten kuitenkin. Kumminkin meikäläisen ihan normi peruspäivä on semmonen, että aamulla käydään treenaamassa, sit syödään, palaudutaan, mahdollisesti tehdään jotakin urheiluun liittyviä, hoidetaan juoksevia asioita tai käydään hieronnoissa tai sitten jotain kouluasioita tai tommosia. Et se on aika semmoista niin kuin nollakontsaa, niin ehkä se viikkotyylinen systeemi voisi olla tässä kohtaa parempi. Mennään tää joulukuun eka viikko ja otetaan talteen treenit ja mitä treeneissä tapahtuu ja ehkä pikkusen myös sitten treenien ulkopuoleltakin. Mutta sillain niin, että matkaa kohti ensi kesän Birminghamin EM-kisoja ja sitten pääsee näkemään, että mitä kaikkea tälle matkalle sitten niin kuin kuuluu ja mitä tämä matka pitää sisällään. Että tämmöistä tyyliä olisi niin kuin tarkoitus tehdä. Pitkä tähtäin mulla on aina sinne niin kuin Los Angelesin olympialaisiin 28 asti, että sillä matkalla tässä ollaan ja tässä on sitten tietysti semmoisia pienempiä välietappeja matkan varrella. Mutta se on niinku se, mitä kohti mennään. Se tulee olemaan mun uran tärkein varmastikin tämmöinen yksittäinen tavoite. Ja sekin tässä nyt on tässä YouTube-hommassa, että mä haluan niinku sitä matkaa sinne päästä niinku videoimaan ja näyttää ihmisille. Tämmöisiä ajatuksia tässä kohtaa. Mutta semmonen olisi tavoite tämän tube-homman kanssa. Ei oteta paineita ja katsotaan millainen homma menee. Ja siisti juttu, jos jotakin kiinnostaa ja joku jaksaa katsella. Et se on tietysti aina mukavaa ja palkitsevaa. Mut mennään näillä. Hän on täällä tänään. Etelän vahvistus. Hyvää morjesta. Hyvää morjesta. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Mitäs sulla? Oikein hyvä. Mulla on tämmönen My Week-tyylinen setti menossa. Episodia. Sitten mentiin Topiaksen kanssa syömään, jauhettiin löysät pois ja aika pian sen jälkeen suunnattiin salille reenille. Tänään ohjelmassa oli pikkusen kevyempi puntti. Huomenna olisi tarkoitus heittää, niin pidettiin se semmosena vähän niinku valmistavana harjoituksena.
Kevyesti tempausta, sitten vähän etukyykkyä, leuanvetoa ja pikkusen sitten apuliikkeitä siihen päälle. Jes, tulee vielä. Mä oon nyt ruvennut käyttää polvilämpäreitä. On niinku jotenkin tuonut kyllä ihan älyttömän paljon lisää tuohon etukyykkyyn ja kyykkäämiseen ylipäätään semmoista niinku hyvää balanssia. On jotenkin ihan eri tatsi tuohon kyykkäämiseen. On niinku ylipäätänsä huomattavasti parempi. Toki painot ne ei ole vielä ehkä mitään semmosia, missä näitä tarvits, mutta kai sillä niin väliä on. Hemmetin hyvältä on kyllä tuntunut. Eikö tämänkin pitäisi vielä liikkua sillä niin nopeasti? No toi on kyllä kevyt. Sehän on niinku hissi. Menee alas ja tulee ylös. Tähän kohtaan sitten niin, jos valmentaja sattuu katsoa video, niin hyppää 2 minuuttia eteenpäin. Kiitos. Yeah. Yeah. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. Ja sitten semmonen pikku välikommentti, että ennen kuin yksikään salimake tulee sanoa, että tota ei lasketa penkiksi, kun perse nousee ja rinnalta pompautetaan, niin me ollaan yleisurheilijoita ja keihäänheittäjiä, ei voimannostajia, niin älkää tulko vinkuun, tai sitten me heitetään keihästä ja me tullaan vinkuun, kun te heitätte keihästä. You know this you last. I thought I told him I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap, and I came from my city that's right on my back. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I can't let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I can't let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear I shoot like Berettas. That's how I shoot. Ei lähelläkään! Tuli niin huonosti, meni tonne niin aika eteen, niin mä tiesin, että tuolta mä sitä muuten kyllä lähden vääntämään, en sitten millään. Nyt kun on noi sidequestit hoidettu alta pois, niin tehdään vähän leukoja. Ja sitten pikkusen apuliikkeitä, vähän vipunostoja ja pohkeita ja semmoista pikkusta, niin sitten alkaa olemaan aika lailla reeni sitten paketissa. Tuo reeni paketissa. Seuraavaksi kaupan kautta syömään ja suihkuu. Ehkä jopa sauna. Oisko meillä sauna? On meillä sauna. On. Se olisi perjantai, suuntana maapohjahalli ja heittoreeni. Hölkkäilyjen jälkeen otetaan sitten vähän paikkoja auki erilaisten dynaamisten venyttelyjen lomassa. Vähän jumppaillaan ja pumppaillaan ja tehdään kiertoja. Sitten vähän koordinaatioita, jonka jälkeen pikkusen olkapäätä, eri kiertäjiä ja erilaisia juttuja kuminauhan kanssa, että on sitten oikeasti semmonen olo, että nyt on kroppa valmiina heittää. Let me
me just talk one time. Whoa. Whoa. Can't make a promise, but I do my best. 25 sitting on 25 racks. Just got started, no, we ain't done yet. But a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told him last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text from way downtown, but the shit's still wet. Yeah, that's a guarantee. King of the city, man, they knowing that it's me. Ain't damn near still doing it with ease, cause it ain't that hard when I'm talking about me. Me and my funds. Told him I get what I want. I need my money up front. Sitten heittojen päälle otettiin vähän kuulaheittoskapaa Topiaksen kanssa. Ja niinhän siinä nyt sitten kävi, että meikäläinen vei pitemmän korren. Molemmilla se oli aika haastavaa ja tahmeeta, mutta sellaista se välillä on. Ja etenkin tää syksy on vähän semmoista, että kuulaheitot ja muut tommoset tehontuottohommat, niin ne vähän tuppaa oleen tahmeeta. Kiitos, kiitos. Olit parempi tänään. Tällä kertaa näin. Ensi kerralla toisin. Niin. Katsotaan sitten taas, koska otetaan uusiksi, mutta tänään meni näin päin. Seuraavaksi otetaan miehestä mittaa padelkentällä. Katsotaan kuinka siellä käy. Sitten suunnattiinkin poikien kanssa padelhallille. Otettiin siellä vähän elinpeliä. Minä ja Topias vastaan Mikko ja Hermanni. Ja niinhän siinä nyt kävi, että eläkeläiset oli aika lailla vastaan tulijoita ja olikohan niin, että erä päättyi 7-1 meille. Sanoinko mä jotain pöydän tämän loppuun? Sanoinko? Kama! Sanoinko mitään? 7-1. Mikä se nyt taas niin kuin nähtiin, että ei ne eläkeläiset vaan pärjää. Vai mitä mieltä on Mikko Paavola? Ei ollut helppoa. Ei ollut helppoa. Musta tää meni ihan suunnitelman mukaan. Hyvä toupi. Toinen jalka kun on haudassa, niin oikein pelata padelia. Se on ihan totta. Ai että. Sitten käytiin loppuun vielä vähän läpi analyysiä meidän peleistä. Sitten vuorossa olikin lauantai ja tennisturnaus. Ehkä jopa viikon odotetuin set. Lähdetään katsomaan kuinka siinä kävi. Tässä muutama klippi meidän peleistä. Neljä siis. Ei lähelläkään. Ei oo todellista. Syötiin suoraan lapaa. Oho. Vitsi! Sitten tuli pelit pelailtua. Voitot meni kohtalaisen tasa. Mä voitin Hermanin 2 kertaa, Topiaksen 2 kertaa. Kokonaisuudessaan, tää on vähän miten me nyt lasketaan tää, kuka on kingi. Topias otti kokonaisuudessaan 4 voittoa, Matin 4 voittoa, Hermanni otti 1, tiukka 1. Mutta head-to-headit, niin mä otan tää nyt omassa kirjanpidossa. Niin mä voitin Topiaksen 2 kertaa, Hermanni 2 kertaa, ne molemmat voitti meikäläisen 1 kerran. Niin eikö se silloin mene sillä lailla, että meitsi on kunkku? Ei se mene. Hei. Viimeinen matsi meni mulle. Ei silloin mitään merkitystä. 2 voittoa yhtä vastaan, niin meikäläinen oli tällä kertaa Herra ja Hidalgo, mutta ensi leirillä niin sitten joskus, kun tuut Vaasaan, niin otetaan uudestaan. Otetaan uudestaan, joo.
Sun pitää vähän vielä reenata. Semmosta. Se oli tämän päivän aktiviteetti ja hiki saatiin hyvin rikottua ja mennään näille. Sitten olikin jo sunnuntai. Lähdettiin poikien kanssa pikkupalauttavalle kävelylle ja nautittiin lepopäivästä ja aurinkoisesta Vaasasta. Tämmönen oli meikäläisen viikko. Mahtava homma, jos jaksoit tänne asti videoa katsella. Ei muuta kuin nähdään taas ensi videon parissa. Moro!